Avataan muumi pääsiäismunia. Mä en pysy enää perässä, että monesko jakso tää on tai monesko osa, mutta mä toivon, että täältä tulisi mörkö. Tää on aika kevyt, niin mä en usko, että täältä tulee mörköä, mutta sitä mä toivoisin, koska se olisi mun 4. Katsotaan, mitä mä saan täältä. Nytten mulle ei tullut mörköä, mutta mä oon ihan tyytyväinen siihen, mitä mä sain, koska mä sain niiskuneidin ja tää on mun tämän vuoden ensimmäinen niiskuneiti, jonka mä sain. Toivottavasti seuraavalla kerralla mä saisin mörön, koska se olisi mun 4. Ja kertokaa, mitä mä tekisin sit näille kaikille möröille, mitä mä saan, koska mulla on vieläkin ne viimevuotiset möröt. Ja sitten mulla on vielä muumi joulukalenterista 1 mörkö, niin mulla alkaa olla jo melkoinen mörkkökokoelma.